tulee katkelmaan Erkki Lahden kirjoittaman runon nimeltään Katuvan Kalevala. Suoma äitini, hevoni armas kerran koissa arveleni. Missä on poika, kun kotoa karkas? Kunne on Erkki kadonnut, ettei vain suistunut mopoon. Vai hummaileeko humalassa, ketkuileeko karkelossa, vaiko putkassa polun? Vaan palasin minä poika polonen, tulipa turja tupaan. Kartanollensa kaasi, monarkki mopolla matkasi. Ja sanoinpa suustani sanoja, helkisi häpeillä höpin. Että en minä putkassa polon, enkä suistunut mopoon. Monarkilta muksahtanut, vaikka humalan muksahtikin, ketkuloima karkeloi. Ja tullessa naapurin nurkahan nojasin ja raihtisteli ruumistani, sapuset sylkäsin sisältä, ottoset oksesi ojaa. Pärskähti paahistokseni, grillimakkarat maasta ja siihen mie sittenkin sammut. Naapurin nurkalle nukahin. Lähen naisten nauravaisten ja juorulämmien iloksi jutun juureksi jullin. Suuttui suova evoni, armas vaikeroi vetelin vella. Syksyn sävyihin sytti, ustaksi vuodotaan muuttui ja häinä hyppien huutti. Voi sinä häiskä hävytön kellonoton ketalle kersa, kehtaat ketkuli karkeloihin. Humalan hampuusi hyökkää, naapurin nurkalle nukaa, sammut seinälle sauna. Hankit häpeän häiriksi, suulle surun suure, ottaisit olusia viljellessä viideksiä ja karhuviinaakin kahvit. Siihen minä poika polonen, kersa kurja korjaili, käsitystänsä käänteli erheellistä epäilystään, valheellista vakavusta, että en minä ottanut olutta, viljelytkään viinaksi ja karhuviinaa kallistellut. Ei ainetta aitoa alkoa, vaan minä tapasin Tukholman Tane, suuren serkkuni satuutin. Sinun siskosi suvusta. Lojumasta lomallansa, papahana vastustansa, vierestä valkoisen vollun. Ja hänhän se minut humalaan juotti, pontikapulloa patisti, kotikeittoa kehotti, slusselin suloista simaa. Hän se minut humalaan juotti.